Maalausmestari pesi katon, maalaskaton, maalastalon, rappas sokkelin ja kaikki loistavasti 10/10. Minä olen Tommi Mäkinen ja ollaan Muuralassa Espoossa. Koti oli siinä kunnossa, kun se 15 vuotta sitten rakennettiin, eli sanotaan, että se oli maalauksen tarpeessa ja katoputsauksen ja maalauksen tarpeessa kyllä. Tämä urakkasopimus sisälsi seinien maalauksen, katon pesun ja maalauksen, sitten harjatiilien tiivisteiden vaihdon ja sokkelirappauksen. Eli kokonaispaketti oli helppo sitten ottaa samasta paikasta kaikki ja se oli yksi niitä syitä, miksi valittiin maalausmestarit. Maalarit hoiti hommansa hienosti ja vuorovaikutus oli helppoa ja yksinkertaista ja ne tiedotti aina mitä tehdään seuraavaksi ja kaikki sujui joustavasti ja siististi. Lopuksi hyvä fiilis, kun katsottiin aina kaikki yhdessä näiden maalareiden ja työmiesten kanssa ja sitten allekirjoitettiin, että me olimme tyytyväisiä työn lopputulokseen ja voin kyllä kaikille suositella, ketkä suunnittelee talon maalausta. Kyllä se 10/10 mun mielestä oli.